Mulle jäi tosi hyvä fiilis juontajana illan keskustelusta. Oltais varmaan voitu jatkaa vielä paljon pidempään, mutta että huomattiin, että meillä kaikilla on yhteinen agenda ja halu torjua ilmastonmuutosta, mutta saatiin myös vähän särmää aikaiseksi. Ja oli mukavaa, että meillä oli yritysmaailman edustaja ja sitten myös politiikkanäkökulma ja sitten ihan ruohonjuuritason ilmastoaktivismi, niin saatiin paljon eri näkökulmia mukaan, mutta parhaimman kuvan saa, kun katsoo tämän itse tallenteen jälkikäteen.